Joo, eipä tässä hyvällä fiiliksellä lähdetään haastamaan Äänekosken äärimmäisen haastavaa talvirataa ja voittoa lähdetään tavoittelemaan, mutta siihen kyllä varmasti joutuu tekemään paljon hommia. Joo, lähdetään antaa kaikkia, antaa Laura kova haaste. Se olisi tavoitteena tänään täällä Laajalahdessa. No niin, ja ei muuta kuin tervetuloa seuraamaan meidän viikkokisakierros täältä studion puolelta. Meidän kierros alkoi kolmosväylältä. Tää on tämmönen... Paljon oli pitkä? Tässä lukii, en mä muista. Olisiko 70 metriä ollut? No jotain semmoista. Mutta mikä tästä väylästä tekee vaikeen, niin on toi korin paikka. Et se on tommosen kelasysteemin päällä. Ja tossa vielä semmonen järkyttävä rinne. Niin tulee semmosia eeppisiä puttiralleja niinku... Niin puttiralleja saattaa tulla. Ja tässä tosiaan meikäläisen paari puttia vähän sujahtaa siitä korin ohite ja rinteessä kun ollaan ja tampattu maa on, niin tietää, että miten se näin tapahtuu. Matias pelasi fiksusti ja leijäppäs tuohon kelaan juureen ja nostelee siitä helpon paarin pois. Mulla onkin vielä vähän hommia täällä ja toi taisi olla jo bogiputti. Se oli hyvä, kun ennen tätä kierrosta vielä uhosi, että en varmaan tuolle lähde pelleille tässä ekalla, että otetaan vaan helpon paari. Voidaan kun sä vedät rallia tässä. No siinä kamera, mieltäkin tulee vähän parautetta, mutta triplaksi nyt siinä pyörähti. Hyvä aloitus. Joo. Joo, sitten nelosväylää. Olisiko 100 metriä? En tajunnut katsoa tätä mittaa. Vähän alamäkeen. Tiukka OB takana. Ja sit tossa on tämmönen tie välissä, joka kanssa OB. Mut se ei käytännössä ole meille pelissä mitenkään. Että meille pelissä on käytännössä taka-autti, joka on silleen vaan pari metriä kurista. Kumpikin sai hyvät avaukset sinne helposti rinkiin. Päästään puttaa sitten Pirkkoon. Joo, meikä pääs triplabogi junasta siitä pois pöydillä ja Matiakselle. Matiaskin pääsi miinuksen puolelle. Sitten on tämmönen uusi väylä, par nelonen, 170 metriä. Tätä ei viime vuonna ollut. Ja tota, Matias laittaa sinne fiksu fore keskelle väylää. Meitsi lähti hakemaan vähän isompaa heittoa ja sitten huomasinkin, että tuossa on tämmönen risu ees. Sehän sitten tärähti ja siitä jäätiinkin sitten aika paljon vajaaksi. Ja siinä niin... Mitäs näkyy? Vähän käänsi kiekko ylite ja päätyi autin puolelle oikealle. Tää on niinku suht selvä kahdenheiton väylä, että ykkösellä on tosi vaikea päästä pöntölle. Juu, ei kyllä talvella käytännössä. Että toi auttikin on niin tiukka tuolla lopussa, niin jos pitäisi niinku oikeesti vaan hyvää tulosta pelata, niin kyllä järkevä olisi vaan safety. Joo, sitten kutosväylä. Nyt on muuten vähän, meitsi on kyllä plus 2 eikä miinus 2 tuossa. Mutta joo. 110 metriä ja mä tykitin ihan reippaasti mandosta väärin. Siitä sitten tiiltä uutta heittoa ja ei sekään nyt hyvin lähtenyt. Jäi vähän matalaksi siitä. Bogia pitäisi yrittää jostain 50 sisään. No juu, mä lähdin tuossa gatekeeperillä hakemaan ihan suoraan heittoa noitten puitten välistä ja onnistui aika täydellisesti. Että sinne ihan nostolle päästiin. Tossa oli se sun väliheitto jäi pois. Eli toi Matias oli bogi ja mulla birdi. Mulla oli tupla bogi. Tupla, ei joo. Niin joo.
Joo, sitten mikä se väylä tää oli? En muista. Seiskaväylä, tämmönen pilliväylä. On kyllä meikäläisen lemppariväylä tällä radalla. Joku 110 pitkä. Mun mielestä ne midari hysseflippi. OB-ta kummallakin puolella. Joo, on aika tiukka. Tiukat tautit on joka väylä. Mulla on lirvahtunut ne vasemmalle auttiin ja Matias jäi aika paljon vajaaksi. Se on siellä on gatekeeperi. Saatiin kyllä pelastettua. Siitä kumminkin helppo parkortti. Joo, aika lähellä toi autti kumminkin. Sitten väylä 8. Taas noin 100 metrin väylä. Käytännössä ihan suoraan. OB:ta on vasemmalla, mutta ei tuu helposti peliin. Siinä kummallakin mulla jäi vähän matalaksi ja käänsi liikaa yli ja Lauri on jossain ringissä puttaamassa. Joo, mä olin ehkä suurin piirtein just ringin reunalla siinä. Muistelen pikkusen huono stanssi oli, mutta sitä ei kyllä voi syyttää ja yläpantaan kolahti. Vaarilla siitä molemmat. Sitten on 9 väylä 58 metriä. Tässä on nyt Mando tuolla vasemmalla, eli viime vuonna tähän pystyi heittämään se Fore Hyssen tuolla, joka oli suhteellisen helppo. Nyt täällä vaan tuollaisia pikkurakoja tuolla keskellä, josta jostain pitäisi selviytyä läpi itse. Ja kumpikaan ei siinä nyt oikein onnistunut. Ja tästä molemmille jäi suht helppo lähäri, mutta autti on tuossa 1,5 metriä korin takana ja meitsi päätti sitten laittaa muutama sentin autin puolelle. Ja Matiakselta hyvä safety. Ja mulle bogi tosiaan tästä. Järkevä bogi. Ei ollut kyllä mikään huippukierros tähän mennessä. No joo, ei oo kyllä. Sitten 10 väylä. 100 metriä taas vähän päälle. Vähän flippautin turhaan tuo kiekko, käänsi heti Antsaan sen, se meni vähän turhaan pitkäksi. Juu, se kori on tuolla oikeesti aika vasemmalla, että... Tässä on niinku parempi linja. Joo, tossa on vähän vissi jotain puskaa auennut, että tonne pääsee nyt helpommin. Tonne korille. Mä päädyin sitten loppujen lopuksi vähän sen autin puolelle, ja siitä vaan safetyä korjalle, kun kori on kumminkin semmoisessa paikassa, että ei oikein pääse runaan. Joo. Mulle siitä birdi. Ja tosiaan tää rata on 10 väylänä ja näissä viikkokisoissa pelataan 2 kertaa. Se unohtu sanoo. Ja tää on nyt Leiskanni ykkösväylä. Normi ykkönen ja tommonen perushysse metää läpi sitten avoimelle. Tässä sinne vähän vissiin kriplakkas. Vähän joo. Ja tulee tampaajamestari Park. Siitä ei kumminkaan vaikea työ on heittää korjalle ja ottaa paaria korttia. Niin, tää on vähän semmonen, että ei tähän oikein bogi ilman puttirallia voi ottaa. Ellei nyt ihan alkuun jää. Siinä taas aika luokaton puttisuorit. Tulee meille paarit tästä. Joo. Sitten rada kakkosväylä. Olisiko ylivoimaisesti vaikein väylä tämmönen 130 hysse. Auttia ihan älyttömän tiukasta takana. Ja kiekkoon pitää heittää semmoiseen kulmaan, että en tiedä. Se on vaikea heittää. Juu, se on niin tiukasti sillä vasemmalla ja tossa on se Mando, että se pitää olla ihan järkyttävän korkea, että se jaksaa mennä tarpeeksi vasemmalle. Ja siinä Matiakselle tapahtui pikku työtapaturma tuossa avauksessa. Sitten siitä kaunis. Fore rolleri. Kaunis fore sipas eteenpäin. Metsi on hyvä kaveri ja tuo repun sieltä. Eikä sinä muusta auta kuin alle vai? Joo, ja mulla tosiaan niin oli pikkusen liian leveä se ja just autin puolelle pääty, mutta autti oli niin lähellä, että siitä saa aika helpon paari. Ja sitten päästiin me toiselle kierrokselle ja ensimmäisen kierroksen jälkeen meitsi on 2 päälle ja Matias 1 päälle, että ei mitään hirveän hyvää suorittamista tämmöiselle radalle. Mutta ainakin mulla oli parempi avaus kuin... Niin itse molemmilla oli paljon paremmat kuin ekalla kierroksella. Joo, sä oot ihan tuolla millissä. Mulla oli tässä joku 8 metriä ehkä jäljellä.
Elikkä siitä molemmille helpot birdit. Sitten taas nelosväylää. Samaan tyyppistä heittoa. Mitä ekalla keikalla. Se onnistuu tosi hyvin. Joo, mulla oli ihan identtinen kuin ekalla kierroksella. Itellä vähän lipsahti tää heitto. Ja sitten se ottaa huonon skipi tosta korjeesta, kun niin, jää samaa. Tuo sen driveri foreen heikko, jos mä en tossa, kun mä heitin putteria backeriin, se jää vähän paremmin tuohon. Driveri yrittää vähän skipaata siitä. Molemmat on näköjään ihanet tuloksessa, en tiedä pitääkö paikkansa. Kai se pitää. Meitsillä kähän käänty liikaa ylite. Ja Matias lähtee foreen muovuttamaan aikamoisen pommi. Tää oli aika älyttömän hyvä heitto kyllä. Tää oli tosi outo paikka. Silleen, että oli sinne suora heitto ja sitten oli puu vieressä. Et ei jotenkin saanut hyvää heittoa tuosta aikaiseksi. Mitäs siinä tapahtui? Se oli vissiin ihan hyvä. Joo, se oli 30 metriä matkaa ehkä korille. Joo. Vähkäinen. Ja tosiaan toi äskeinen kierros oli meidän eka kierros tällä radalla tänä vuonna, niin se meni ehkä vähän lämpäkierroksena, mutta... No voin sen pikkin laittaa. Joo, keksitään semmonen tekosuu tähän, kun meni niin huonosti, niin... Nyt tällä toisella kierroksella niin rata on tiedossa. Ja Matiaskin tähän uudella pelikirjalla. Joo, opi ekasta kerrasta. Ei backerille mandoa ääri. Yritin aika lailla samanlaista heittoa ja melkein sinä onnistuinkin, mutta puuhun kolahti. Ja jäi. Paljon tästä tuli matkaa? Yli 30 varmaan. Varmaan lähelle 30. Ja sinne sujahti. Ei ollut päällä. Ei ollut päällä. Siinä kameramies vähän kiusaamu. Niin sulla jäi just pelin puolelle, että meidän sen takaa auttiin. Joo, no 10 metriä matkaa ehkä. Oho, se ei ollut ihan sentterissä. Varmaan. Meni kumminkin. Joo, lasketaan. Tähän väylääni oppineena, että ei saa ihan hirveästi gatekeeperille hyssää antaa. Ja nyt päädyttiin sinne ihan hyville holleille ja pelin puolelle. Joo, mä lähden tässä heittää vähän korkeampaa kuin viime kierroksella. Meinaa vähän karata pitkäksi, mutta... Joo, jos nää käsimerkeistäkin huomaa, että vähän liian korkea meinaa olla, mutta peli se jää, eikö niin? Joo. Mutta siinähän... Nätti airball. Oikeita ohjeja melkein auttiin uudestaan. Ekahan ei ollut autissa, mutta... Niin, auttiin kumminkin. Siitä sitten ketjuista ulos bogi ja kortti. Tuo oli aika ikävä. Siitä talvisääntöjen mukainen hanskamerkkaus, kiekko pönttö. Tämä on 8 väylä tää. Mitäs tässä tapahtuu? Mä lähden sillä samalla gatekeeperillä ja vähän vasemmalle lipuu samalla kuin ekalla kierroksella, mutta pikkusen sain korjattua sitä, että jäi lähemmäksi kuin viime kierroksella. Ja mä vaihdan kiekkoa hitaampaa edelliskierroksesta, mutta jäi taas matalaksi. Aika identtinen. Identtinen peli ekan kierrokseen verrattuna, että pitkää koittoa korille ja sitten pahreja kortti. Joo, sulta jäi tuo tiikyltistä kuvaa ottamatta, niin piti lähteä. Joo, mä ainakin saan tällä kertaa putiin tuosta sisään. Sitten mä mietin tähän, että mitenkään tää voisi pelata, niin ajattelin, että lähdetään kokeilemaan tuosta piikkihyssyä tuolta ja ihan hyvin onnistu. Vähän kävi vissiin säkää, ettei takaa auttiin mennyt ja puu osui ja sinne rinkiin. Siinä on Matiaksen joululaha ja gatekeeper ja lähtee poika sille yrittämään. Valitsin Matiakselle vielä hyllystä tämmösen oikein flätiin, niin kun Matias on ne forejumala, niin sitä on hyvä foreilla heittää. Siinä ihan näkyy, mutta se osuu pikkusen puuhun ja jää kauaksi. Aika hyvä runi oli. Joo. Tää ei ollut hirveen hyvä runi. Katolta ja puu. Sitten on tää kymppivälä taas uudestaan.
Ja nyt tuli mulla taas liian leveä, mut jäi kumminkin peliin. Mä koitan samanlaista vähän enemmän hysseä. Sitten se vähän lähti jonnekin muualle. Joo, ei ollut. Mä oon tietysti tyytyväinen tuohon. Niin se meni autti, eikö niin? Joo. Sieltä sitten vaan korjaalle ja... Joo, tuo oli hyvä. Ei ollut hirveen helppoa sitä. Mulla pitkä runi, mutta ei maistunut. Joo, mulla paari ja Matias Bogi ja kaksi väylää jäljellä. Oi jee. Ui, ja siinä tapahtui. Vähän griplokkia. Siinä taas aika identtistä heittoa edellis väylää. Vähän lipsahti joo. Ei ole kyllä hirveän hyvää tavaukset joo. Joo. No siinä jätiin molemmat siihen puoleen väliin. Mä saa päästä vähän pidemmälle. Siitä... Mä olin jo kaukana puttaamassa. Niin. Sinne vaan korille ja paarit pois. Paitsi ettei vissi oteta. Mikäs tää oli? Tuli työtapaa Turun. Niin, tuli putti missä. Välillä näitä tulee. Eikä niitä voi sitten niitä. Et muuten merkannut tuossa. Ne antaa alvikisa. Okei. Ei ole liittoa mukaan. Joo. Sitten meidän viimeinen väylä. Ajattelin, että tämä olisi vähän parempi, mutta auttiin sekin sitten päätyi. Ja tota... Mä tarvitin samaan puuhun. Samaan puuhun kuin ekaalle kierrokselle. Tällä kertaa jäin tänne vasemmalle puolelle väylään. Pääsee paremmin hyökkäämään kämmenelle. Tää oli ihan järkyttävän hyvä forre. En tiedä näkyykö, mutta se meni tuonne vasemmalle tosi pitkälle. Oli tosi hyvä kulma tuossa kiekossa. Siitä jopa paariputille päästiin. Tai vähän lirvahti tuokin sitten. Vähän korkea. Joo. Mulle sama homma kuin ekalla kierroksella autti ja sit siitä ympyrä kolmannen korttiin. Ja mä tiiäks otti nyt bogi. Ja mä päätin komeeseen kolmeen bogiin. Joo, ei tosiaan. Mitä siellä lukkee? Meikäläinen 3 alle ja Matias 4 päälle, että ei mitenkään optimirundit, mutta eka kierros oli ehkä vähän tuonne harkkakierroksen oloneen. Ja... Mutta kiitos, katsotte video ja palataan ensi kerralla asiaan ja morjens. Moro. Mitäs kuvaillaan fiiliksi? Joo, hyvillä meiningeillä. Ei ole kylmä, se on vaan mielen heikko, ottais vähän varpaita paleilta. Kyllä. Mieli on siis heikko.